Niin, tervetuloa Vuokityön pariin. Tänään me ollaan Vuokityn parkilla. Lähdetäänpä kokeilemaan. Noin, niin täältä löytyy 2 tällaista halfpipea, isompi ja pienempi. Tämmönen pienempi ja vähän isompi. Niin, mä voisin tästä jotain temppuja. Niin, siinä oli pari temppua, niin tuo hemppuvuoro näyttää jotakin. No niin, nyt mä kokeilen tätä halfpipea. Katsotaan mitä mä pystyn heittämään. No niin, nyt mä alan kokeilemaan faifauta. Uskon, nyt menee se joku 10 yritystä tai jotain semmoista. Ei tää sille niin vaikea temppu oo. Mitä kävi? Se meni ekalla. Mä yritän rokkaria tässä sossakaarissa. Mä en oo ikinä saanut rokkaria ländiin tässä. Tuon mä pari kertaa yrittänyt ja laskenut tän. En oo saanut ikinä rokkaria ländiin. No, katsotaan miten menee. Aika jyrkkä. Lähdetään kattoo miten menee. On vähän jännittää. Ja tää droppikin on aika vaikea, tää menee aika jyrkästi. Ei ihan sattunut. Mä polveen sattu, mutta ei sen mitään. Voisi olla polkkarikki. Niin, oli eka hyvä yritys ekaksi. Joo, no kyllä polkkariahan menisi ihan parkillakin. Niinpä. Ja tänne on vähän jo vaikeakin päästä tänne päälle. Niin. Tämä oli aika pelottava. Ja toi ei paha vetää se rokkari tonne. Sitten se lasku alas. Joo. Jäätään pelottamaan. Switchilasku vielä niin. Niin muuten se on. Niin. Mua pelottaa. Kyllä sä saat sen, sä saat sen. Joo, mä en tiedä mitä mä äsken yritin. Vähän helpompaakin, jos olisi vähän pienempi. Niin. Kyllä se ihan helposti menee tuohon pieneen. Vähän varmaankin. Tähän se on tosi vaikea. Toi lasku on vaikea. Joo. Tämähän on onneksi mukavampi kaatua tähän vanerille. Se vähän liukuukin siitä sitten. Tää on just liian jyrkkä käännös. Tää liukuu. Näin suskalla laitteeseen on päällä. Mä tehdään vielä 3 ja sitten. Jäi kiinni. Joo. Se on paha siinä, että pitää nostaa pois. Niin se pitää nostaa. Iso. Se on vaikea.
tai niin, Heppa. No niin, mä kokeilen fifteria tänne isoon kaareen. Se on aika pelottavaa. Lähdetään kokeilemaan. Tällä. Nyt lähtee eka yritys. Se on tosi pelottavaa tuolla ylhäällä kaikki. Tää on tää rauta niin iso. No niin, toinen yritys. Sepä pitää tulla pois, se on pelottava. Nyt se lähtee kolmas yritys. No niin, nyt lähtee viides yritys. Se on paha, kun se on tämmönen tosi iso. Mä en oo ihan näin isoihin kaariin, kun tekee sittareita tai mitään tuommoista temppuja ylipäätään. Kyllä mä nyt droppeja kaikkea on dropannut, mutta silleen. Se kävi jo aika lähellä. Ei aika lähellä, mutta hyrähtää, niin se ottaa hyvää. Sitten tässä on punträkkikin ja, Kaikki. ja parkki on tuolla perällä. Tuosta näkee. Nyt kokeillaan. Se on lähellä. Joo, kyllä se käy lähellä. Pitäisikö me ottaa pikku juomatauko? Joo. Noniin, Lataan juomatauon jälkeen. Noniin, mä juon nopea, niin jatketaan. Eikä. On ihan silleen helppo temppu fittari. Se pitää eka harjoitella aika pieniin kaariin ja sitten alkaa isompaa kaarea ja isompaa kaarea. Mutta tää on ehkä isoin kaari, mitä mä oon ikinä kokeillut tehdä fittariin. Niin. No, nyt lähtee 6 yritys. No eiköhän se, no katsotaan. No sovitaan. Se on 6. Oliko toi? Joo. No, siinä se oli se fiftari ison kaaren. Isoin kaari. Ei ollut mikään paras, mutta oli se nyt ihan hyvä. Heitäänkö uusi? Heitäänkö uusi? Testaa uutta, testaa uutta. Kaksi, että se menee tottua. Joo, joo. Tarviiko olla putkeen tietenkään? Häh? Tarviiko tietenkään olla putkeen? Ei välttämättä. Joo. Tosi pelottava temppu. Oli muuten se lähellä. Sattuko? Ette kappi niillekin. Tähän nilkkaan ei silleen huono. Heitäänkö uusi yritys? Joo. Solmitaan kengät ja heitään uutta. Tähän kato Jaakko ihan vähän tämmönen. Tää on vähän samanlainen, kun pitää tulla tuolta. Se oli lähellä muuten. Oli lähellä. No, kokeillaan vielä. Alkaa vähän ripottelemaan, niin voi olla, että ei saa ihan jätävää hyvää videoa. Tässä varmaan näkyykin vähän tippuja. Kasaneen pitää sitä. Pakko heittää. Kohtaa meidän laskeksi, jos on kai kovaa. Sekin oli ihan lähellä. Oli ainakin lähemmä kuin mun rokkeri. Se jäi tänne näin. Niin jäi, tuo on paha. Sitten mietitkö sä oot tälleen sivuttaa, niin sun pitää yleensä droppata.
Se on paha. Noniin. Ei mutta kouttaa riitystä. Vähän velottaa. Oli kans ihan lähellä. Panenko eka yli? Toi oli melkein ihan niinku ländi. Pitäisikö meidän heittää sitten muutama fiftariklippi vaikka tän yrityksen jälkeen? Joo joo. Eikö rokkari? Jätän parkkiinkin. Lähti juoksulla alas. Niin mä yhden vielä kokeilla. Joo. Täällä alkaa aika lailla tää sade tulla. Heitään vielä yksi. Sitten lähdetään varmaan johonkin. No niin, tietenkin melkein vika meni. No. Ei saatu toista kertaa nyt, mutta eiköhän toiselle videolle siihen aja. Joo. Saatiin sentään tuo ländiin, niin lähdetään kokeilemaan rokkaria. Mihin? Tähän. Noniin, No, voin mä pari kertaa tehdä. muutaman kerran kokeillaan. Lähden 2 kertaa ja katsotaan, jos mennään parkkiin. Tai riippuu mitä tässä. Niin, jos pitäisi vielä muutama heittää tähän näin. Kappa laittaa. Niin. Tää on niinku päällä, sun pitää laskea switchille. Juu. Tuo ekstra. Mikä, en tiedä miten fiftari on se. Toi oli vähän nössöri. Juu. Mä en muuten kokeillut kertaakaan rokkaria. Mä fiftari. Niin, jos kummakin kokeilee vielä sitten vaikka jossain vaiheessa toista kumpaakin temppua. Ai että, sattuko? Hyvä. Oli aika lähellä. Toi oli vähän niinku samanlainen kuin mun eka yritys. Niin. Mä laskin, mutta sit... Se on paha, kun se jää. Se jää tänne, niin se pitää nostaa. Jos se jää tonne, niin sitten lentää kyllä se Sun pitää mennä läätään. tälleen vähän. Sä oot vähän tällä. Toi siisti. Joo. Tolle niin pitää nostaa. Vähemmän selitystä enemmän yrityksiä, niin kyllä se joskus Joo menee. joo. Lähdetään Toi kokeilemaan. sitten ensi kerrallakin, Niin. jos me tullaan tänne. Niin Täällä voi tää tulee tosi liukkaaksi, kun täällä Joo. alkaa heittää enemmän temppuja. Niin vähänkö tolleikin, niin menee. Ai. Nyt tuli nilkkaan lauta. Ottiko kipeä? No niin, heippa. Niin mä huomasin sen jutun, niin mä sen takia, kun se ei mennyt, uskaltanut laskea, mä menin liikaa eteenpäin, niin, Niin. tai sellaista, niin tää ei sun hempaa, vois kokeilla tää vielä, tää video. Kyllä mä voin kokeilla tuota samaa rokkaria. Kokeilla. Niin, Mitä kokeilla? niin. Sattuko? Niin sä näet, niin se on se paha temppu. Joo, kun se lähtee ton tosi... Se pitää vielä... Käy nopea yhdet. Eikä heittää yhden. Katsotaan mikä on vikatemppu. Ai! Tuliko kräkkejä? Ei. No, No niin, se video oli tässä, kun keli ei antanut enempää kuvata. No niin, heippa. niin tää pieni paippi on alkanut vähän kuivaamaan. Tuo iso ei ole vielä. Sato aika paljon, mutta... No mä voin... Lähdetään tekemään vähän temppuja. Mä veen vaikka joku fiftari ja sitten lähden tekemään. Juu. No niin, nyt se on mun vuoro kokeilla muutamia temppuja, niin mä kokeilen koko kaaren fiftarista. Se ei oikein liuhu. Mä haluan vähän ehkä lisää vauhtia. Testaa uudestaan. Kokeillaan uudestaan. Jos mä saan pääsee edes ton toiseen vaneriin. Keskelle, niin sitten mitä? Sattuko? Mä olin pieni
Nyt testaa uudestaan. Testaa uudestaan. Eli Tähän voisi tehdä nää pikku kaikki. lähikuva. Otetaan tästä. Silleen niinku lähikuva. Joo. No niin, nyt mä alan kokeilla Fightfulta tänne kaareen. Katsotaan miten menee. Eli Vive on niinkö takatikilla. Filtteri. Tää on filtteri. Ja Fightful. Vive on ja sitten tolleen. Ei Joo. siitä kroppi sitten. Tuosta Sitten alas. pitää vaan tulla alas. Noniin. Kokeillaanko tonne kaareen? Tänne. Ja niin. Oli aika lähellä. Onko sä ikinä tehnyt tätä? Oon mä tehnyt monestikin. Tää on silleen, mä saan tää yleensä aika Et hyvin. sä oot testannut varmaan tähän. Mä saan silleen aika hyvin tän, mutta mä en oo tehnyt sitä tänne. Kun mä holli hakaan babykaareen aina. Mä en oo tehnyt tänne. No en tiedä oliko se. Ei se ollut. Ei. Pitää heittää kuitenkin paremmin. VJ. Ei vaan. Ei se. Ei ollut hyvä. Sattuko? Ei, mut siinä oli jostain haisee. Tää. Tää hinkata. Sattuko? No siinä oli jo lähellä Fightful. Joo. Oli se nyt. Oli aika lähellä, mutta se jotenkin lähti. Jotenkin kaatumaan. On kyllä. Sattuko? Ei. Ja jos mä teen tonne vaan filtteriä tuolla. Joo joo. Eikö se ollut aika? Ihan turhaa alkaa täällä pelleen. Mutta hei, siinä oli pikku Fightful. Kokeillaanko vielä vähän parempi? Ihan pikkusen parempi. Ja tähän. Juu. Tai no. No mä teen. Siihen joo. Tai mä en kaata vaan vähän. Joo. Oli se ihan hyvä. Oli silleen. Eikä paras. No, kuitenkin ihan hyvä. Moro. Se pitää juicy-baareista. On ne ihan hyvä, kun ei tarvii väksätä ja liukuu paremmin reileen. No, Ne on tosiaan tämmöset, suisipaarit. näitä saa aika lailla kaikenlaisia värejä. Laitetaan vaan ruuvella lautaan kiinni. Ja sitten ne auttaa tuossa reilauksessa, antaa semmoisen paremman slaidaustuntuman. Ja sitten ei tietenkään tätä Niin hienoa peruslauvan graffittiä pilaa. Niin, ei tule oikein mitään jälkeä. Niin tietenkin jotakin pieniä voi tulla, mutta ei tuu semmosia niinkö, Reilit. mitä esimerkiksi täällä lauvassa. Niin. Ei se tässä silleen mikään hieno graffitti ole ikinä ollutkaan, mutta on se kuitenkin graffitti ollut, niin. Jos siinäkin olisi ollut OG Juicy Bar, niin ois ne auttanut. Joo. No niin, moro. Moro. Kiitos kun katsoit. Jos tykkäsit videosta, niin tilaa ja tykkää. Joo. Kiitos.